ja hyvää alkanutta vuotta 2016. No mitäs on? Tuliko katsottua paljon leffoja ja jouluaikana? Tuli katsottua. Katsoin kehutun Sikaarion, josta sinäkin kai pidit. Joo, Sikaari oli tosi hyvä. Tosi hyvä. Mm-hmm. Ja sitten katsoin vanhempaa tuotantoa Lenny Bruce-dokumentti tästä hyvin kontroversiaalista koomikosta. Okei. Okay. Suosittelen sitäkin. No niin. Mm. No mitäs tällä kertaa on tulossa? Tänään filminurkassa itse esittelen uuden Will Ferrell-komedian Daddy's Home. Eli kaikille Ferrell-faneille tänään. Hauska komedia luvassa. Kyllä, entäs sinä? Minulla on karaoke-leffa nimeltään Nuotin vierestä, joka on Lauri Nurksen ohjaama. Saamme kuulla myös hänen ja muiden tekijöiden haastatteluja. Mm-hmm. Sitten meillä on vuorossa nyrkkeilymaailmaan sijoittuva aivan loistava leffa nimeltä Creed. Unohtamatta juuri mainitsemiasi leffa-uutisia. Niin, leffa-uutisia. Ja yes. Top 10 listaa. Hmm. Aloitetaan tämän vuoden ensimmäinen elokuva. Elokuvalla täydellinen päivä. Mike 2, Mike 2, this is Mike 1, come in. I can't hear you, come back with us! It's a trap. See, they put mines on one side. The question is which side. Mr. Cow, is it to the left or to the right? You're asking the cow? Excuse me, sir. According to my nose, the wall is not functional. There is a body rotting inside. You cannot touch dead bodies. It's very simple. The people here need water. You look different from the last time I saw you. Sure, I'm dressed. You need rope? I know where you find. We're gonna get our friend out of the well. You're not allowed. Says who? The United Nations. Well, I don't take orders from them. Have you got someone waiting for you somewhere? Wife? Friends? Perfect Day on draamakomedia siitä, kun ryhmä avustustyöntekijöitä yrittää ratkaista aseellisen selkkauksen kriisialueella. Sophie on tulokas. Hän haluaa auttaa. Konkari Mambru on nähnyt kaiken ja tahtoo mennä kotiin. Katja halusi ennen Mambrun. Damir haluaa sodan loppuvan. Ja B ei tiedä, mitä haluaa. Vastoinkäymiset eivät tätä ryhmää kuitenkaan hetkauta, sillä todellinen sankaruus tulee yrittämisestä. Huumoria, draamaa, rutiinia, epäonnea, vaaraa ja toivoa. Kaikkia tätä mahtuu täydelliseen päivään, eli tätä voidaan kutsua elämäksi. Ohjaaja itse kuvailee englanninkielistä debyyttiään seuraavasti. Tämän elokuvan ainoa genre on elämä itse. Se on monta elokuvaa samassa kuin venäläinen maatuska nukke. Draama, komedian sisällä, road movie, draaman sisällä, sotaelokuva, road movien sisällä. Minä olen aivan samaa mieltä ohjaajan kanssa. Tämän elokuvan nähtyäsi oletkin nähnyt monta leffaa. You guys spent so much time around here, you forget what real life is like. Forget what's happened or what's gonna happen. What could be worse? Come here. Come here. Don't. Do you have any rope? Rope. Stay out of trouble. Rope. And it's perfect. Näyttelijät ovat loistavia ja tämä elokuva saa tuntemaan, että melkein kuin itse olisit ollut paikan päällä. Asiat eivät tapahdu paperilla samalla tavalla kuin oikeassa elämässä, jossa muuttujia on monenlaisia. Leffa on onnistunut siinä, että se ei pyri olemaan liian monipuolinen, ja silti siitä löytää monia ulottuvuuksia. Saman asian voi nähdä monelta eri kantilta, ja samalle ongelmalle voi olla monta eri ratkaisua. Lux-ehdokas Perfect Day sai maailman ensi-iltansa Cannesin elokuvajuhlien arvostetussa Directors Fortnite-sarjassa. Täydellinen päivä ei ihan ansaitse täyttää 5 tähteä, mutta 4 ansaitsi. The
pitäisi lailla kieltää sellainen mölyidiotismi. Meillä olisi Kotkassa tänä kesänä nämä karaokeen SM-kilpailut. Lähde mukaan. Tää on sama kuin joku kaljajuoni Suomen mestaruus tai... Arttu kotiin! Eikö sua kiinnosta mikä muu kuin sun äitis? Katko se hyvä mies nyt tässä napanuorassa, niin kun täällä alkaa kasvaa uusi. Minä vien sinut sinne. Sissuvaleja, tulee kiva reissu. Tankkasin bensaa, vaikka dieseliä piti laittaa. Kyllä. Kumipukki. Ja se tunkki on meillä. Sä noudatat mun laatimaa harjoitusohjelmaa ja rentoudu. Insinööri Arto, Riku Nieminen, kuulee kauhukseen, että hänen äitinsä Leena Uotila, aikoo osallistua Kotkassa järjestettäviin karaoken SM-kisoihin. Pyynnöstä Arto lupautuu kuskaamaan Leenan kisoihin takajatuksenaan matkan aikana ylipuhua tai vaikka huijata tämän muuttamaan mieltään osallistumisesta. Samalla pidättyväinen Arto haluaa estää äitiään häpäisemästä itsensä julkisesti. Karaoke-kisoissa Arto kuitenkin ymmärtää, kuinka tärkeä esiintyminen äidille on. Lisäksi tuomaristossa istuva viehättävä laulajatar Susanna Essi Hellen kiinnittää Arton huomion. Arto tekeekin Otaniemen koulumilla aivoillaan sotasuunnitelman äitinsä kisakuntoon kohentamiseksi ja kisassa pitämiseksi mahdollisimman pitkään. Leenalla on myös koko ajan ollut juoni poikansa suhteen. Hän haluaisi, että Arto ymmärtäisi irrottautua ahtaasta elämästään, varautuneista asenteistaan ja mielellään myös kireästä vaimostaan, Marjukasta Pihlaviitala. Me ei oikeastaan ole tunnettu koskaan sellaisia ihmisiä. Sä oot jotenkin ylivireinen. Otapas heti puolikas nukahtamislääkemme saman tien nukkumaan. Eikö laulajat rentoudu perinteisesti kirkkaalla viinalla? Ei. Kirkas viina ja kirkas ääni. Mä en ole koskaan tehnyt mitään tällaista. No toi kuulostaa vähän tylsältä. Hyvä suoritus. Kumminkin. Kiitos. Joskushan isäs toivoi, että sä olisit ollut homo. Ei. Olis saatu vävyksi joku semmoinen hauska drag queen. No niin, äiti. Kaikella rakkaudella. Nuotin vierestä on draamakomedia hauskanpidosta, heittäytymisestä, häpeästä ja sen hyväksymisestä. Ja siitä, että elämässä harvoin kaikki menee niin kuin on suunnitellut. Katsotaan tähän väliin tekijöiden haastattelut. No, tässä on kyse aikuisen insinööripojan ja hänen juuri leffan alussa leskeksi jääneen äitinsä matkasta karaoken SM-kisoihin, jossa sitten molemmat saavat mahdollisuuden heittäytyä ja oppia elämästä uusia aspekteja. Mutta kertoo siis häpeän tunteesta, mikä on ehkä meille suomalaisille sellainen, niin kuin, ainakin mun mielestäni vähän sellainen turhankin yleinen tunne, että mitään ei koskaan pitäisi yrittää ja pitää hävetä ja ei kannata. Niin, aivan. Joo, ja mistä sait idean tähän leffaan? No se lähti oikeastaan silleen omakohtaisesta kokemuksesta. Mä olin seuraamassa läheisen ihmisen lauluesitystä ja siellä sitten jotenkin heräs erilaisia tunteita itsessäni, hyvin laajaa tunnekirjoa niin kuin huvittuneisuudesta sitten semmoiseen jännitykseen ja ehkä häpeän tunteeseenkin ja miettimään, että miksi mä reagoin tuolla tavalla tähän tilanteeseen ja ennen kaikkea se häpeän tunne, että mistä se tuli. Ja sitten taas toisaalta mä oon pidemmän aikaa niin kuin halunnut tehdä karaokesta elokuvaa. Musta se karaoken yhteisöllisyys on jotenkin ihanaa ja mielenkiintoista, että kaikki saa laulaa ja kaikille annetaan aplodit, mutta sitten samaan aikaan siellä on hyvin erilaisia laulajia ja semmoinen tietty niin kuin suvaitsevaisuus, mikä siihen liittyy. Niin sitten oikeastaan kaksi eri asiaa, häpeän tunne ja karaoke, nätisti yhteen ja kolmantena sitten halusin tehdä komediaelokuvaa. Ja sitten Johanna Hartikainen, meidän käsikirjoittaja, niin kuin nappasi hyvinkin nopeasti kiinni siitä lyhyestä ajatuksesta, mikä mulla oli, ja loi sitten tämän tarinan. Sen käsikirjoitusprosessin sillä tavalla mukaan, että pääsin antamaan omaa palautettani siitä, myös siitä niin kuin leffan dramaturgiasta ja siitä niin kuin dialogista. Ja se oli mun mielestä poikkeuksellista ja tosi hienoa päästä siinä vaiheessa jo mukaan siihen. Ja tuntui silleen, että pääsee
pääsee niin kuin muullakin tavalla toteuttamaan sitä elokuvaa kuin vaan tulemalla settiä ja lausumalla repliikit. Susanna oli tämä minun roolihahmoni karaoke tuomarina toimii elokuvan näissä karaoke SM-kisoissa ja Susanna on tämmöinen maailmanluokan laulaja. Päässyt Lontoon musikaaleihin ja Kaija Saariahot sydämeihin. Ja hyvin niin kuin mun omasta näkökulmasta itsenäinen, oman arvoonsa tunteva nainen. Aika rempsee niin kuin semmoinen tekemisen meininki, ehkä aika impulsiivinen, heittäytyvä, mutta sitten kuitenkin pitää oman päänsä, että ehkä sisältä herkempi kuin sitten aina antaa näyttää. Niin kuin usein ihmiset, itse hyvin tiedän, ihmiset ovat sellaiset. Mutta tavallaan sen kasvun paikka Artolle tässä elokuvassa, ehkä niin kuin Susannan kautta Arto löytää itsestään jotain uutta. Ja kuulin, että olet jo eläkkeellä, vaikkei sitä uskoisi. No niin, kyllähän mun oli tarkoitus jäädä eläkkeelle. Mä ihan julkisesti ilmoitin, että minä en enää alan töitä tee. Ne rupes puhelimet pärräämään ja kas huomasin sitten, että kyllä on 43 vuoden aikana niin kerääntynyt semmoisia kontakteja, kun ihmiset sitten pyytävät töihin, niin ei niistä voi kieltäytyä, koska sitten tuntee, että loukkaa henkilökohtaisesti kysyjää. Niin. Jos on hyvä syvä, niin hyvä sydäminen ihminen, niin näin sitä tietysti ajattelee. Eli näin kävi nyt tämän uuden leffan kanssa. No esimerkiksi tämän kanssa, joo. Se tuli aika yllättäen kyllä mulle. Mä olin niin kuin kesälomaa tai eläkekesälomaa viettämässä ja näin sitten Lauri soitti. Ja mä ajattelin, että lähetäpä käsikirjoitus. Ja sitten se oli sen verran hyvä ja varsinkin tämä Veken rooli niin oli sellainen, joka kiinnosti sitten. Siis karaoke on mulle aivan tuntematon suuruus. Mä oon ensimmäistä kertaa elämässäni tutustunut karaokeen tai siihen, että semmoista on. Joskus 90-luvun alussa tuolla Teneriffalla, siellä meidän hotellin vieressä oli baari, jossa englantilaiset ihmiset kokoontuivat joka ilta laulamaan karaokea ja mä katsoin, että mitä ihmettä, mitä nämä ihmiset täällä tekee. Niin. Ja sittenhän se tuli Suomeenkin ja sitten mä en ole itse käynyt näissä karaoke-ravintoloissa koskaan. Mä oon aina ollut sen verran uninen, että mä oon lähtenyt kotiin, et enkä ole koskaan lähtenyt jatkoille. Riku Nieminen ja Lauri Nurkse innostuvat esittämään karaoketta pressitilaisuudessa. Katsotaan, miltä se näytti ja kuulosti. Kerrotko hieman omasta roolista, mitä esitit siinä? No semmoista mulkeraa. Niin aika tiukka täti siinä oli. Joo. Mä esitän Riku Niemisen hahmon vaimoa, joka on hyvin, miten se nyt sanoisi, aikatauluttanut elämänsä ja elää tietynlaisten sääntöjen ja oletusarvojen mukaan ja kaikin puolin aika ärsyttävä tyyppi. Siis tietenkin mä varmistin, ettei Fagerholm ja Rainesalo ole täällä buuamassa. Rainesalo oli ilmeisesti kuoroharrastuksensa parissa ja Fagerholm oli mökillään kännissä luonnollisesti. Milloin sä sit tulet kotiin? Mä ihan luulen, että ennen puolta yötä piti antaa äidin laulaa se yksi ainoa kappale, ettei sen rahat mene ihan hukkaan. Anteeksi!
Mä tuun tässä kuussa raskaaksi, niin mä todella toivon, ettei tosta sun toiminnasta tarvitse tehdä mitään poliisijuttua. Jos mulle tulee keskenmeno, niin sulle voi tulla syytä kuoleman tuottamuksesta. Mun anoppi on juristi. Mitä mun äiti on sanonut? Eikö se oo kiinnosta, mikä on muu kuin sun äitis? Katkaise hyvä mies nyt tässä napanuorassa, niin kun täällä alkaa kasvaa uusi. Ja Arto, viimeistään kello 2, ettei unirytmi mene sitten ihan sekaisin. Joo, selvä. Hei, hei kulta. Hei, hei, kultaseni. Kaikkihan me tiedämme, mitä on karaoke. Se on sitä, jossa ihmiset voittavat häpeän tunteen ja uskaltautuvat laulamaan. Tämä leffa on hyvän tuulinen, letkeä kuvaus ihmisistä ja ihmissuhteista. Sinänsä ei tässä mitään vikaa ollut, mutta jotain jäi kaipaamaan ja en oikein tiedä, mitä se jotain olisi. Elokuvan sanoma voisi olla, että tee sitä, mistä itse pidät, äläkä liikaa kuuntele toisia. Painotan tuolla äskeisellä sanalla liikaa, sillä on hyvä ottaa muutkin ihmiset huomioon, varsinkin karaoke-laulussa. Nuotin vierestä ansaitsee 2,5 tähteä. This was taken from the 10th round, the first fight, right? I heard about a third fight between you and Apollo. Behind closed doors. Is that true? How do you know all this? I'm a son. I want to talk to you about training me. So what made you want to fight? My pop was a fighter. Died before I was born. I've been fighting my whole life. It's not a choice for me. You know how many times I had to carry the heavyweight champion of the world up these stairs because he couldn't walk. What are you afraid of? I'm afraid of taking on the name and losing. You are Apollo Creed's son, so use the name. It's yours. Adonis Johnson ei saanut koskaan tuntea kuuluisaa isänsä, raskaan sarjan mestari Apollo Creedia, joka kuoli ennen hänen syntymänsä. Nyrkkeily on kuitenkin hänellä veressä, joten Adonis suuntaa Philadelphiaan, missä Apollo Creed aikoinaan otteli legendaarisen ottelun kovaa nousukasta Rocky Balboa vastaan. This kid's never faced nobody. You a false Creed. You do this, you're going into a storm. What's wrong with you? Hey, somebody help! Rocky's sick. I found life in the darkest of times. Everything I got is moved on. I found life. Sitting there crying about nobody's around for you. I'm here for you every day. I'm standing right in front of you. So if I fight, you fight. I found life on this planet. Damn it, I've been damaged, but I can manage. I won't take this for granted. Bring back everything that's ever hurt you. All the pain you had inside. You belong here. Tämä leffa on ikään kuin jatkoa Rocky-leffasarjalle. Minusta tämä leffa onnistuu enemmän kuin hyvin ja heti aluksi leffa tempaa mukaansa. Leffa on pitkä, yli parituntinen, mutta sen jaksaa katsoa hyvin loppuun saakka. Stallone on tapansa mukaan vakuuttava ja hyvin suoriutuu Michael Jordankin tehtävästään. Suosittelen tätä leffaa kaikille nyrkkeilyn ystäville. Ja jos et kestä nähdä verta ja paljon iskuja, niin tämä ei todellakaan ole sinun leffasi. Senhän kertoo jo K-16 ikäraja. Tämä leffa antaa melkein täystyrmäyksen ja lennättää katsojan kanveesiin ja tähtiä pyörii silmissä 4 kappaletta. So today is the day I'm finally meeting the father of my stepkids. Am I nervous? Holy cow. I'm an outlaw. I hope that's not him. Hey, you Dusty? Nope. What? Are you sure? Where have you been? My ex-husband's here. So you are Dusty. I'll bring it in, big guns. Did you see Dad's motorcycle? I don't know if that's a good idea, Brad. Hey, look, she's a lot of bike, man. Why don't you go back in and take that shower so you can get a shirt on? Did Brad just die? I think we all need to prepare ourselves for that possibility, Pumpkin, okay? Tuottelias koomikko Will Ferrell tekee yleensä useamman elokuvan vuodessa. Osa niistä on lähes klassikoita, kuten esimerkiksi vuoden 2004 Anchorman, Ron Burgundin legenda sekä vuoden 2008 Step Brothers. Ferrell on tehnyt myös liudan aika mitään sanomattomia pöllökomedioita ja hän myös jakaa mielipiteet vahvasti.
Joidenkin mielestä Farrell on maailman ärsyttävin mies, kun taas jotkut pitävät häntä maailman hauskimpana miehenä. Kumpaan kategoriaan te kuulutte? Tiedättekö siis, kun joku on tarpeeksi tyhmää, niin siitä tulee jo nerokasta? Tämä on nimenomaan se sääntö, jota Farrell on noudattanut aina hartaasti. If this guy was my wife's ex, I'd put a bullet in my skull. Looks like we got ourselves a good old-fashioned dad-off. You can eat my dust, Dusty. What's this? Playoff tickets against the Los Angeles Lakers? Not bad. Johnny's the coolest! Dusty Mayron! Hey, come on down. You guys can sit with the team. You hear that? You want to meet Kobe? Can I get 5 beers? This one's for Dylan and Megan and Sarah and Dylan. Nothing but that. Dylan and Megan, this is for you. Okay, who's got next? I do. Godspeed. Vuonna 2010 Will Ferrell teki Mark Wahlbergin kanssa Buddy Cop-komedian nimeltään The Other Guys, ja nyt miehet ovat lyöneet taas hynttyyt yhteen. Ensi iltansa saa komedia nimeltään Daddy's Home. Ferrellin esittämä Brad yrittää olla mahdollisimman hyvä isäpuoli vaimonsa kahdelle lapselle Meganille ja Dylanille, mutta biologinen faija, Mark Wahlbergin esittämä Dusty, palaakin kuvioihin. Alkaa raivoisa kisa lasten suosiosta ja huomiosta. Elokuvan sivuosissa nähdään muun muassa Freaks and Geeks ja Mad Men -telkkarisarjoista tuttu, ihastuttava Linda Cardellini sekä esimerkiksi Sideways -viinileffassa loistanut Thomas Hayden Church. Ja nyt vuoden ensimmäiset leffa-uutiset, hyvää iltaa. Kotimaisella elokuvalla on takanaan ennätysvuosi. Netflixistä ja HBOsta ja muista suoratoista palveluista huolimatta suomalaiset käyvät edelleen elokuvissa. Viime vuonna Suomen leffateatterit vetivät puoleensa ennätykselliset 8,8 miljoonaa katsojaa, mikä on paras tulos sitten vuoden 1983, jolloin muuten ensi-iltansa saivat muun muassa Star Wars -episodi 6 Jedin paluu sekä gangsteriklassikko Scarface arpinaama. Kotimaisten elokuvien suosio on myös nousussa, ja niiden osuus olikin vuonna 2015 melkein kolmanneksen eli 29%. Kokonaisuudessaan vuonna 2015 ensi-iltansa sai yli 200 elokuvaa. 2015 oli paras elokuvavuosi yli 30 vuoteen ja paras kotimaisen elokuvan vuosi ainakin yli 40 vuoteen. Hyvin tyytyväinen saa olla, kertoo Suomen Filmikamarin toimitusjohtaja Tero Koistinen. Myös kotimaisella elokuvateatteriketju Finkinolla on takanaan ennätysvuosi. Ja tavallisten elokuvanäytösten lisäksi myös niin kutsuttu Event Cinema veti kävijöitä. Oopperan, näytelmäteatterin ja baletin lisäksi uutta olivat muun muassa taidenäyttelyt sekä e-sports-peliturnaukset, joita voi siis katsoa elokuvateattereiden penkistä käsin. Vuoden katsotuin elokuva oli James Bond-leffa 007 Spectre. Toiseksi tuli kotimainen komedia Luokkakokous ja kolmanneksi ylsi joulukuussa ensi-iltansa saanut uusi Tähtien sota-elokuva Star Wars The Force Awakens. Event Cinema-näytösten ykkönen oli taas iloinen leskiniminen operetti New Yorkin Metropolitan Operasta. Star Wars The Force Awakens-elokuva uhmaa jo James Cameronin ohjaamien Titanicin ja Avatarin ennätyksiä. Joulukuussa ensi-iltansa saanut Tähtien sota on tuottanut maailmanlaajuisesti jo yli 1 miljardi euroa, ja se on jo nyt kaikkien aikojen kahdeksanneksi katsotuin elokuva. Maailman katsotuin leffa on kuitenkin tällä hetkellä vuonna 2009 nimestynyt skifileffa Avatar, joka on tuottanut kaiken kaikkiaan noin 2,6 miljardia euroa. Ka-ching! Amerikkalaiset TV- ja elokuva-alan Golden Globe eli kultainen maapallopalkinnot jaetaan Beverly Hilton -hotellissa Los Angelesissa ensi sunnuntaina 10. tammikuuta. Brittikoomikko Ricky Gervais juontaa gaalan nyt 4. kertaa ja luultavasti myös suututtaa puolet ehdokkaista kärkkäällä huumorillaan, ainakin jos hyvin käy. Parhaan ulkomaisen elokuvan Golden Globe-palkinnosta kisaa Suomen oma Klaus Härö elokuvallaan Miekkailija. Filminurkka toivottaa Klaus Härölle onnea ja tsemppiä sinne losiin ja näyttäkää niille jenkeille, mistä Suomi-leffa on oikein tehty. Miekkailija löytyy myös ulkomaisten elokuvien Oscar-ehdokkaiden niin kutsutulta shortlistilta, josta valitaan lopulta 5 virallista Oscar-ehdokasta. Kaikki Oscar-ehdokkuudet julkaistaankin torstaina 14. tammikuuta. Nyt jännittää.
ja uutisista ensi viikkoon. Kimmo, vuoden ensimmäinen filminurkka on saatu purkkiin niin sanotusti, ja aina ihan hyvin meni, onneksi olkoon siitä. Samoin onneksi kiitos olkoon. Kiitos, olen joo ihan tyytyväinen. Ensi viikolla filminurkassa, mitä meillä on? Erittäin mielenkiintoinen Tarantinon Hateful Eight. Mahtavaa, leppa. Sitä on odotettu. Sitä on odotettu, kyllä. Ja myöskin kotimainen dokumentti Järven tarina, joka näyttää suomalaisten järvien elämää ja ekosysteemiä ja kaloja ja piisameita. Ja unohtamatta kunnon dinosauruselokuvaa, joka tulee myös ensi iltaan. Pixarin uutuus meillä esittelyssä, joten ensi viikkoon. Moi!